Edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies! Sananvapauden tila Suomessa huolestuttaa. Mielipide, joka ei konkreettisesti tee kellekään mitään pahaa, voi tuoda kohtuuttoman tuomion oikeussalissa. Täysin kestämätöntä on se, että ihmiset eivät enää tiedä, milloin he kenties rikkovat lakia. Korjaamisen sijaan hallitus on viemässä tätä asiaa vielä hullumpaan suuntaan. Oikeusministeri Henriksson lausui vähän aikaa sitten, että virkamiehiin kohdistuvan maalittamisen tulisi olla virallisen syytteen alainen rikos. Me perussuomalaiset emme hyväksy uhkailua tai kunnianloukkausta. Ne kuitenkin kielletään rikoslaissa jo tällä hetkellä. Mitä hallitus tosiasiassa aikoo muuttaa? Aiotteko te nyt kieltää valtaa pitävien arvostelun? Arvoisa puhemies, perussuomalaiset puolustavat sananvapautta. Kysynkin oikeusministeriltä, aiotteko te todella vielä kaventaa suomalaisten sanan ja mielipiteen vapautta? Mitä ministeriönne oikein on puuhaamassa? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, erittäin tärkeä aihe. Meillä on sananvapaus tässä hyvässä maassa ja meillä on lainsäädäntö, joka myös kertoo siitä, että mitä on sallittua ja mitä ei ole sallittua. Nyt on valitettavasti ollut niin, että viime vuosina on ollut enemmänkin vihapuhetta esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Ja se ei ole ainoastaan suomalainen ilmiö, vaan sitä esiintyy kaikkialla Euroopassa. Ja sen takia myös Euroopan oikeusministereiden kokouksissa niin keskustellaan siitä, että mitä tälle asialle voisi tehdä. Arkkipiispa Mäkinen johti Suomessa viharikostyöryhmän tässä viime vuonna ja keväällä tuli mietintö. Ja tässä arkkipiispa Mäkisen johtamassa viharikostyöryhmässä niin tultiin siihen lopputulokseen, että tämä maalittaminen pitäisi jollakin tavalla suitsia. Ja itse ajattelen niin, että jos ryhdytään toimenpiteisiin, jotka loukkaavat mahdollisesti myös meidän virkamiehistön mahdollisuuksia tehdä sitä työtä, mitä heidän pitäisi tehdä, niin silloin meillä on velvollisuus myös puuttua siihen. Näin. Ja nyt pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla sitä V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies, ministeri puhui vihapuheesta. Vihapuhetta kuitenkaan ei ole rikoslaissa. Sitä ei ole säädetty rangaistavaksi teoksi. Se on käsitteenä hyvin mielivaltainen. Usein rikosnimikkeenä on käytännössä kiihottaminen kansanryhmää vastaan. Nyt kuitenkin jopa poliisin ja syyttäjän mielipide siitä, mitä tällä rikosnimikkeellä tarkoitetaan, eroavat toisistaan. Eihän kansalaisella tällaisessa tilanteessa ole mitään mahdollista tietää, mitä hänellä on lupa sanoa ja mitä ei. Näin epämääräinen laki on täydellisen epäonnistunut. Onneksi perussuomalaiset ovatkin tänään jättäneet lakialoitteen, jossa vaadimme tämän lain täsmentämistä. Esitämme, että rangaistavaksi jäisi selkeästi vain rikoksella uhkaaminen tai rikokseen yllyttäminen. Mielipiteen tai jopa tosiasioihin perustuvan tiedon jakaminen ei voisi enää olla rikos. Arvoisa ministeri, voitteko te tukea tällaista kaikkien suomalaisten ja Suomessa asuvien mielipiteen vapautta tukevaa lakialoitetta? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, tulen tutustumaan tähän teidän lakialoitteeseen. Ja lähden siitä, että olette myös tutkinut Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen linjauksia, kun olette sitä miettineet. Nimittäin Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on oikeuskäytännössään katsonut, että poliittista puhetta ei saa rajoittaa ilman pakottavia syitä, mutta vihapuheet, jotka saattavat loukata henkilöitä tai henkilöryhmiä, eivät tuomioistuimen mukaan kuitenkaan ansaitse sananvapauden suojaa. Ja tässä on meidänkin Suomessa pidettävä kiinni siitä, että noudatamme Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen linjauksia. Edustaja Halla-aho. Arvoisa puhemies, kiihottaminen kansanryhmää vastaan löytyy rikoslain luvusta nimeltä sotarikokset ja rikokset ihmisyyttä vastaan. Tämä on melko järeä luonnehdinta sille, että kansalainen sanoo somessa rumasti jostakin herkkähipiäisestä vähemmistöstä. Voidaan jopa sanoa, että tällainen luokittelu vähättelee oikeita rikoksia ihmisyyttä vastaan ja niiden uhreja. Laki myös aliarvioi ihmisten harkintakykyä. Somekommenteista eivät kiihotu muut kuin syyttäjä, vihervasemmisto ja media. Nuiva suhtautuminen maahanmuuttoon
kyllä leviää ja lisääntyy, mutta tämä on seuraus maahanmuuton haitoista, ei siitä, että joku puhuu niistä. Arvoisa ministeri, uskotteko te vakavissanne, että mielivaltaisella sensuurilainsäädännöllä voidaan parantaa keskusteluilmapiiriä ja lujittaa luottamusta oikeusvaltioon? Mitä teille merkitsee sellainen länsimainen ideaali kuin ilmaisun vapaus? Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, uskon vilpittömästi, että myös edustaja Halla-aho tietää, että meillä on sananvapaus tässä maassa. Ja meillä on edelleen sama lainsäädäntö voimassa, joka oli voimassa myös silloin, kun perussuomalaisten Jari Lindström oli oikeusministerinä. En muista, että siihen aikaan olisi nostettu näitä kysymyksiä tässä salissa kertaakaan. Et se on hyvä muistaa. Meillä on hallitusohjelmassa hyviä kirjauksia siitä, miten pyritään vaikuttamaan niin, että saataisiin maalittaminen vähennettyä tästä hyvästä maastamme. Sen sijaan meillä ei ole minkäänlaisia kirjauksia siitä, että ruvetaan dekriminalisoimaan kiihottamista kansanryhmää vastaan. Se ei ole tämän hallituksen linja. Ja se on myös niin, että rikoslain kiihottamisrikos, niin se säätää rangaistavaksi rasistisen puheen sekä loukkaavat ilmaisut seksuaalisen suuntautumisen vuoksi. Ja tästä on pidettävä kiinni. Edustaja Tynkkynen. Kiitos, arvoisa puhemies. Viime kaudella kokoomus profiloitui eniten sananvapauden rajoittamisessa. Puheenjohtaja Orpon perustama vihapuhetyöryhmä ja myöhemmin ministeri Häkkäsen oikeusministeriön kautta ajama vihapuhekampanja osoittivat pelottavalla tavalla, kuinka julkinen valta voi lainsäätämisen lisäksi aloittaa myös verovaroin rahoitettuja kampanjoita, joissa uhkaillaan kansalaisia epämääräisesti. Ministeri Häkkäsen kampanjan ydinviesti oli, vihapuhe voi olla rangaistavaa. Tällaiset kampanjat ja ydinviestit jättävät kansalaiset hämmennyksen valtaan. Haluaisin kysyä teiltä, oikeusministeri Henriksson, aiotteko te näiden lainsäädännöllisten toimenpiteiden lisäksi, joilla rajoitetaan sananvapautta, myös aloittaa tällaisia viime kauden tyyppisiä kampanjoita, joissa annetaan kansalaisille epämääräisiä viestejä vihapuheeseen liittyen? Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, minä uskon, että tässä maassa kaikki voisivat paremmin, jos olisi vähemmän vihapuhetta ja enemmän sellaista puhetta, josta ihmiset voivat hyvin. Minä uskon myös siihen, että maa, jossa ei esiinny niin paljon vihapuhetta, voidaan paremmin ja että kaikki voivat siitä paremmin. Ja minä toivoisin, että kaikki poliitikot tässä salissa miettisivät sitä, että millä tavalla me voidaan kääntää tämä keskustelu joksikin hyväksi. Ei kai tarkoitus ole se, että pitäisi miettiä juuri niitä keinoja, millä tavalla eniten loukataan toista ihmistä. Ja tässä ei ole kyse siitä, että sananvapautta rajoitetaan. Mun mielestä on äärimmäisen selvää, että me voimme olla eri mieltä eri asioista, ja siitä pitää pystyä keskustelemaan. Ja se on tärkeä demokraattinen perusperiaate. Meillä on sananvapaus, ja Suomi kuuluu niihin maihin, joissa sananvapautta on. Me ollaan kärjessä kaikissa tilastoissa, kun katsotaan sananvapautta. Edustaja Grahn-Laasonen. Kiitos, arvoisa puhemies. Sananvapaus on meidän suomalaisen ja meidän länsimaisen demokratian perusarvoja. Ja samaan aikaan meillä jokaisella on vastuu siitä, että miten tätä vapautta käytämme. Sananvapautta ainakin oman ajatteluni mukaan käytetään silloin väärin tai kyseenalaisella tavalla, jos sitä käytetään tahallaan toisen ihmisen loukkaamiseen tai pahimmillaan toisen ihmisen tai ihmisryhmän ihmisarvon rikkomiseen tai kyseenalaistamiseen. Havahduin joitakin aikoja sitten, kun sain lukiolaistytöltä viestin, jossa hän kertoi mielipiteensä erääseen asiaan, joka oli paljon poliittisessa keskustelussa. Ja hän sanoi siinä, että hän ei uskalla kirjoittaa tätä julkiselle Facebook-seinälleen sosiaaliseen mediaan, koska hän pelkää siitä tulevaa vihaista ja rumaa ja jopa uhkaavaa palautevyöryä. Ja näin ollen ajattelen, että sananvapauden pitää kuulua myöskin heille, jotka ei ole äärimmäistä mieltä jostain tai ei pidä kovin kovaa ääntä, tai jotka kokee, että heille ei ole sellaista suojamuuria, että he kykenevät ottaa vastaan tällaista vihapuheen myrskyä ja palautetta.
Ja nyt kysynkin hallitukselta ja oikeastaan koko eduskunnalta, että mitä yhdessä voisimme tehdä sen hyväksi, että keskustelukulttuuri Suomessa sisältäisi enemmän sydämen sivistystä? Näin, ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, ja kiitos myös edustaja Grahn-Laasoselle tästä erittäin hyvästä puheenvuorosta. Juuri näin meidän pitäisi miettiä, että millä tavalla me pystytään tekemään sellaisia toimia, miten me poliitikot ja me tässä salissa pystymme myötävaikuttamaan siihen, että jokainen voisi hyvin tässä maassa ja että uskaltaa sanoa omaa mielipidettä, mutta uskaltaa myös mennä keskusteluihin ilman sitä pelkoa, että joutuu maalittamisen kohteeksi. Ja tästä pitäisi keskustella. Mun mielestä me ollaan todella vakavassa tilanteessa, kun meidän syyttäjät, meidän poliisi, meidän tuomarit kertovat siitä, että myös heitä kohtaan tulee tällaisia hyökkäyksiä, jonka tarkoituksena on saada heitä toimimaan niin, että asioissa ei edetä. Ja tähän meidän pitäisi puuttua, ja hallitus haluaakin tähän puuttua, ja sen takia tehdään tällä saralla paljon työtä. Ja pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies, edustaja Grahn-Laasonen, upea puheenvuoro, täytyy sanoa. Minäkin saan paljon postia, sähköpostia ihmisiltä, ja hyvin usein niissä sähköposteissa todetaan, että ethän kerro tätä minun tarinani ulospäin, pelkään siihen liittyviä reaktioita. Tämä on asia, joka meidän täytyy kyetä kitkemään suomalaisesta yhteiskunnasta, että demokratiassa, tasa-arvoisessa yhteiskunnassa, oikeudenmukaisessa yhteiskunnassa ei kenenkään kuulu pelätä sitä, että käyttää sananvapautta oikein, ei toisia ihmisiä vastaan, vaan kertomalla asioista niin kuin ne on, niin kuin täällä on peräänkuulutettu myöskin perussuomalaisilta. Ja mä todella toivon sitä, että tässä salissa, tämän salin ulkopuolella, me ihmiset, jotka täällä päätämme asioista, pidämme huolta siitä, että meidän poliittinen kulttuurimme on sellaista myös tulevaisuudessa, tai nimenomaan tulevaisuudessa, jossa arvostetaan ja kunnioitetaan ihmistä, ei haukuta, ei lytätä ryttyä. Entä teillä oma kirja? Edustaja Räsänen. Herra puhemies, olen samaa mieltä pääministerin ja oikeusministerin kanssa näistä tavoitteista, keskustelukulttuurista, niin että arvostetaan ihmistä eikä tahallisesti ketään loukata. Mutta kysyisin teiltä, oikeusministeri, että onko mielestäni tämä nykyinen lainsäädäntö, jolla rajataan uskonnonvapautta ja sananvapautta, esimerkiksi laki kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, riittävän selkeä, jotta kansalainen voisi tietää nämä lain rajat? Ja jos poliisi tulee perusteellisen arvion jälkeen erilaiseen johtopäätökseen kuin valtakunnan syyttäjä, niin herää kysymys, että miten sitten tavallinen kansalainen voisi tietää, että missä ne rajat menevät? Eli näettekö tarvetta tämän lainsäädännön täsmentämiseen? Ja ministeri Henriksson. Joo, arvoisa puhemies. Se on tietysti niin, että yksittäisiin oikeustapauksiin en voi ottaa kantaa, mutta se on tietysti myös sillä tavalla, että meillä on tuomioistuinlaitos, joka tulkitsee sitä voimassa olevaa lainsäädäntöä. Ja sen takia niin tähän mennessä me emme ole nähneet, että sellaista tarvetta olisi ollut. Ja nyt tietysti on seurattava oikeuskäytäntöä ja myös seurattava, että minkälaisia tuomioita tulee tai ei tule. Ja katsotaan sitten, että onko sellaista tarvetta. Itse olen lähtenyt siitä, että meillä on lainsäädäntö nyt, joka tuomioistuin omassa soveltamisessa ottaa kantaa siihen, että täyttääkö joku teko sen rikoksen tunnusmerkistön vai eikö. Ja tässähän meillä on selkeä työnjako. Lainsäädäntövalta kuuluu eduskunnalle, tuomiovalta kuuluu tuomioistuimille. Edustaja Purra. Arvoisa puhemies, on yksi asia vaatia ihmisiltä hyvää käytöstä somessa tai muualla suhteessa tavallisiin kansalaisiin. On toinen asia puhua vihapuheesta ja maalittamista täällä. Päätöksentekijöiden tulee kestää arvostelua.
Vihapuhetermin käyttö poliittisena lyömäaseena on kiihtynyt ennennäkemättömiin mittasuhteisiin, ja erityisesti tämä kohdistuu maahanmuutosta käytävään keskusteluun. Me saamme jatkuvasti kuulla vihapuhuvamme vain kertomalla selviä ja todennettuja tosiasioita. Tilastoista saatavia euromääräisiä kustannuksia, poliisien ja tuomioistuinten tietoja, uutisia kouluista, kaduilta, Kelasta. Me siis vihapuhumme, kun kerromme ja vertaamme asioiden arvoja ja hintoja toisiinsa. Vaadimme turvallisuutta ja vaadimme priorisoimaan. Kysyn hallitukselta, eikö teidän kannattaisi panna ennemmin puhtia siihen, että huolehtisitte maahanmuuttopolitiikan kuntoon ja lopettaisitte niiden ihmisten vainoamisen, jotka nostavat epäkohtia esille ja ovat huolissaan Suomen ja suomalaisten asioista, vai onko tämäkin vihapuhetta? Hyvä. Näin, ja pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies. Tämän hallituksen aivan keskeisenä tavoitteena on kitkeä suomalaisesta yhteiskunnasta eriarvoisuutta. Eriarvoisuutta toimeentulon näkökulmasta, eriarvoisuutta erilaisten palveluiden näkökulmasta, sosiaali- ja terveyspalveluiden tasaisemmasta jakautumista ihmisten kesken alueellisesti ja väestöryhmien kesken. Ne on tämän hallituksen aivan keskeisiä asioita. Tällä toiminnalla pyrimme siihen, että jokainen suomalainen kokee olevansa täysin osallinen suomalaisessa yhteiskunnassa, voi kokea turvallisuutta, voi kokea osallisuutta tavalla, joka on positiivista. Tämän hallituksen tavoitteena ei ole minkään väestöryhmän enkä minkään mielipidesuunnan lyttäminen millään tavalla. Minä olen eri mieltä teidän kanssanne maahanmuuttopolitiikkanne linjoista. Minä olen eri mieltä siitä. Mutta se ei tarkoita sitä, että minä arvostaisin teidän mielipiteitä tässä asiassa. Sitä on tarpeen myöskin kuunnella tältä puolelta, minkä takia me olemme sitä eri mieltä niistä asioista. Ja toivon todellakin, että päästään tässäkin salissa asialliseen keskusteluun näiden asioiden ympärillä. Edustaja Kari, Emma. Arvoisa puhemies, me puhumme tässä salissa paljon kiusaamisesta. Me olemme kaikki olleet huolissamme siitä, että miten me voitaisiin vähentää kiusaamista tässä maassa. Ja ehkä myös silloin, kun näitä keskusteluja käydään, niin voidaan miettiä itse sitä, että olemmeko me tässä nyt viemässä eteenpäin semmoista maata, jossa toista ei kiusata, jossa jokainen saa olla sellainen kuin on omaan mielipiteeseen tai omaan seksuaaliseen suuntautumiseen tai etniseen taustaan riippumatta. Ja kyllä me olemme aika vakavassa paikassa siinä kohtaa, kun tämän maan poliisit, meidän juristit, meidän tuomarit vetoavat eduskuntaan ja hallitukseen, että me teemme maalittamiselle jotain, koska tällä hetkellä jo oikeusvaltion toiminta on vaarantumassa sillä, että tätä maalittamista jatkuvasti tehdään enemmän. Tämä ei ole hallituksen näkemys. Tämä on tämän maan poliisien, juristien ja tuomareiden näkemys. He ovat meihin vedonneet. Ja tämän takia kysyisinkin hallitukselta, että miten tämä vetoomus nyt hallituksessa kuullaan? Ministeri Henriksson. Joo, kiitos edustaja Karille tästä kysymyksestä. Tämä asia menee eteenpäin nyt niin, että me yhdessä oikeusministerin ja sisäministerin kanssa mietitään niitä toimenpiteitä, joilla paremmin kuin tänä päivänä pystytään vaikuttamaan järjestelmälliseen häirintään, uhkailuun ja maalittamiseen. Ja meillä on myös ministerityöryhmä, jonka itse vedän. Ja myös siinä työryhmässä on tarkoitus käydä tätä kokonaisuutta nyt läpi. Ja itse olen esittänyt sitä, että yksi keino tässä voisi olla myös se, että esimerkiksi laiton uhkaus olisi virallisen syytteen alainen rikos, joka myös tarkoittaisi sitä, että poliisi, tuomari, syyttäjä, joka joutuu tämmöisen maalittamisen kohteeksi, hänen ei tarvitsisi itse nostaa sitä syytettä, vaan virallinen syyttäjä hoitaisi sen. Tämä olisi yksi keino, mutta tämä on nyt selvityksen alla ja hallitus tulee puuttumaan tähän asiaan. Ei ole hyvä asia, että meidän demokratiaa yritetään horjuttaa maalittamisella. Myös liikenne- ja viestintäministeri Marin. Arvoisa puhemies, on todella tärkeää, että tässä salissa käydään vakavaa keskustelua vihapuheesta, maalittamisesta, siitä, millä tavalla tämä vaikuttaa sananvapauteen. Me tiedämme, että on myös tapauksia, joissa toimittajia, median edustajia on systemaattisesti maalitettu, pyritty vaientamaan, ja tämä, jos joku kaventaa sananvapautta, kaventaa tämän yhteiskunnan peruspilareita, niitä perusteita, joka puitteisiin myös demokratia hyvin vahvasti rakentuu.
ja haluankin myös omalta osaltani esittää vakavan viestin ja huolen tähän saliin ihan jokaiselle meistä siitä, että me pidämme huolta, että tässä maassa kunnioitetaan toista ihmistä, ei pyritä vaientamaan maalittamisella, vihapuheella, minkäänlaisilla kampanjoilla, arvostetaan toistemme mielipiteitä ja pidetään myös huolta siitä, että journalisteilla ja medialla on työrauha ja emme ainakaan omalla toiminnallamme ruoki niitä sellaisia tilanteita, jossa kukaan meistä joutuu kysymään, uskallanko sanoa, voinko sanoa, voidaanko keskustella. Edustaja Tavio. Herra puhemies, tämä vihapuhekeskustelu, se saa minut vähän vihaiseksi. Se menee myös vähän tunteisiin. Siis eihän se asia voi mennä meidän yhteiskunnassa niin, että aina kun joku on eri mieltä, niin sitten yritetään kuitatakin se vastapuolen argumentointi sillä, että no, kun toi on vihapuhetta, syytetään vihapuhemisesta. Avoimessa keskustelussa on aina loukkaantumisen mahdollisuus. Se on aika pieni hinta muuten avoimesta keskustelusta, demokratiasta ja sananvapaudesta. Se loukkaantumisen pelko, mitä täälläkin näissä puheenvuoroissa niin kuin viljellään, niin sehän on niin kuin pienen lapsen ajatusmaailmaa. Ei meidän aikuisten, ei meidän tarvitse koko ajan pelätä, että tästä erimielisyydestä loukkaannutaan. Ei siinä ole mitään, ei sitä suoraa puhetta kannata pelätä. Tavallinen kansalainen on se, joka tässä joutuu pelkäämään. En tiedä, viittasiko pääministeri Rinnekin siihen, koska tavallinen kansalainen pelkää, kun laki on tulkinnanvarasta. Se on ennakkosensuuria, kun saa pelätä, että voiko kirjoittaa, kun tulee kutsu poliisille. Kertokaa nyt ministeri, että ettekö tämä jo millään tätä kiihottamista kansanryhmää vastaan, niin muuttaa niin, että se olisi yksiselitteisempi se lainsäädäntö. Sitä me Perussuomesta tahdotaan. Juuri näin. Näin, ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, hallitus ei ole muuttamassa sitä pykälää, missä säädetään kiihottamisesta kansanryhmää kohtaan. Se on hyvin yksiselitteinen. Se laki on ollut voimassa monta vuotta ja myös perussuomalaisilla on ollut oikeusministerin pesti, eikä silloinkaan tehty tälle asialle mitään. Ja nyt me teemme tästä maalittamisesta, se on eri asia. Me katsotaan se puoli, mutta mun mielestä se on todella, todella surullista, että te haluatte levittää sellaista ilmapiiriä, että kansalainen ei saisi sanoa mielipiteensä ja että rajoitetaan keskustelu. Eihän me niin tehdä. Tuomioistuimet ottavat kantaa siihen, että mikä on kiihottamista kansanryhmää vastaan. Ja niin kuin tässä alussa kerroin, niin myös EU-tasolla ollaan keskusteltu tästä. Ja valitettavasti tilanne oli se, Saksan ministeri kertoi minulle, että siinä Saksassa tilanne oli mennyt niin pitkälle, että poliitikko, joka oli joutunut vihapuheen kohteeksi, hänet myös surmattiin. Se askel vihapuheesta tekoon saattaa olla valitettavasti lyhyt, ja siihen meidän ei kannata mennä. Näin, ja edustaja Filatov. Puhemies, toisen vapaus ei saa loukata toisen oikeuksia. Ja silloin kun puhutaan vihapuheesta, niin puhutaan myös siitä, että voidaan loukata toisen turvallisuuden tunnetta. Ja oikeusministeri on tehnyt tutkimuksen, jossa on selvitetty, että vihapuhe vaikuttaa kohteiden turvallisuuden tunteeseen, psyykkiseen terveyteen, viranomaisluottamukseen ja saa vihapuheen kohteena oleman välttelemään tietyillä paikoilla liikkumista. Ja nyt uusimmat tutkimukset osoittavat myös sen, että ihmiset eivät lähde vaikuttamaan yhteiskunnallisiin asioihin, koska he pelkäävät joutuvansa näiden hyökkäysten kohteeksi. Vihapuhe ei ole vihaista puhetta. Politiikassa saa olla vihainen ja politiikassa saa olla eri mieltä, mutta vihapuheessa on kyse siitä, että lietsotaan ja kiihotetaan jotakin henkilöä kohtaan. Ja kysyisinkin, että onko oikeusministeriössä pohdittu tätä demokratia-aspektia, koska se on äärimmäisen tärkeä ja vihapuhe usein kohdistuu tiettyihin ihmisryhmiin tai tietyn tyyppisiin ihmisiin, jolloin sen vuoksi olisi tärkeää suojata myös heidän oikeuttaan osallistua demokraattiseen päätöksentekoon. Ja ministeri Henriksson. Joo, kiitos edustaja Filatoville tästä kysymyksestä. Ja myös olette aivan oikeassa siinä, että tämä edellinen selvitys näytti sen, että on olemassa selvästi viitteitä siitä, että ihmiset miettivät monta kertaa, että uskaltavatko he lähteä politiikkaan, haluavatko he olla sitten siinä mukana, jos on riski siihen, että joutuu vihapuheen kohteeksi. Ja se on rajoittanut tiettyjen henkilöryhmien halua olla mukana. Niihin henkilöryhmiin kuuluu
myös maahanmuuttajataustaiset, ja tämä on vakava viesti. Meillä pitää olla demokraattinen järjestelmä, jossa kaikki tuntevat, että he voivat olla mukana tekemässä päätöksiä niin kuntatasolla, alueellisella tasolla kuin kansallisella tasolla. Ja sen takia myös tämä näkökohta on otettu huomioon ja tullaan ottamaan huomioon tässä hallituksen tulevassa jatkotyössä. Ja nyt viimeinen kysymys tästä aihealueesta, ja vaihdetaan teemaa. Edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies, haluan tähdentää, että nyt ei puhuta sydämen sivistyksestä, vaan siitä, kuka raahataan kuulusteluihin ja oikeuteen. On selvää, että pykäliä kansanryhmää vastaan kiihottamisesta sekä uskonrauhan rikkomisesta käytetään hyvin valikoivasti, eikä laki ole kaikille sama. Esimerkiksi monen Lähi-idästä tai Afrikasta tulleen henkilön uskonnosta ei saa esittää samoja kommentteja kuin valtauskonnostamme. Hallitus jopa painostaa EU:n kautta sosiaalisen median alustoja sensuroimaan mielivaltaisesti näkemyksiä ilman edes oikeuden päätöksiä. Sananvapauden suojaa tarvitsevat erityisesti mielipiteet, joista joku voi loukkaantua. Me tiedämme, että luvalliset mielipiteet ovat sallittuja Pohjois-Koreassakin. Sananvapauden rajoittaminen vihapuhepelottelun varjolla johtaa pahimmillaan kansalaisten katkeroitumiseen, kansan kahtiajakoon ja yhteiskunnalliseen epävakauteen. Arvoisa ministeri, miten te aiotte edistää sananvapautta sen tukahduttamisen sijaan? Ja ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, toivon, että edustaja Mäkelä on myös tutustunut niihin tilastoihin, jotka näyttävät, että Suomi on, mitä tulee sananvapauteen, maailman kärjessä. Me olemme siis maailman kärjessä. Meillä toimii sananvapaus hyvin. Oletteko tutustuneet näihin tilastoihin? Se, mitä te nyt sanotte, se on aivan jotain muuta. Ja se kertoo siitä, että te haluatte jotenkin tuoda esille vääristetyn kuvan siitä, mikä tilanne Suomessa on. Se ei ole niin kuin tuotte esille, vaan se on niin, että meillä on sananvapautta. Tuomioistuin on se, joka ottaa kantaa yksittäisiin tapauksiin. Ja minä lähden siitä, että meillä on riippumaton tuomioistuinlaitos. Meillä on poliisi, joka tekee työnsä, ja meillä on syyttäjälaitos, joka tekee työnsä. Ja meidän poliitikkojen asia on yrittää luoda sellaista ilmapiiriä tähän maahan, että meillä olisi vähemmän vihaa ja enemmän rakkautta. Ja vielä pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies, jottei jää väärää käsitystä edustaja Mäkelä Suomen hallituksen toimenpiteestä, niin väitteeni siitä, että Suomen hallitus painostaisi jollakin tavalla epäasiallisesti Euroopan unionin viranomaisia toimimaan tässä asiassa, ei pidä paikkaansa. Tämä hallitus haluaa kyllä huolehtia siitä, että näitä kansainvälisiä alustoja ei käytetä rikolliseen toimintaan. Me molemmat tiedämme sen, että hybridivaikuttaminen maailmassa lisääntyy ja sitä pitää pystyä torjumaan. Siihen liittyen Suomen hallitus on tehnyt toimenpitealoitteita EU-puitteissa, mutta missään tapauksessa tämä hallitus ei halua painostaa sananvapauteen puuttumaan EU:n kautta. Näin, tämä aihealue on tällä erää nyt loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan